Tervetuloa Kirjapuutarha-podcastiin. Pöydällä on tänään kirjailija Irja Aro-Heinilän kolmiosaisen romaanisarjan ensimmäinen osa. Tansanian naisista ja tytöistä kertova romaani, kun emme mitään muuta voi. Kirjan tarina ei ole kovin kesy eikä kaunis. Se näyttää juopot miehet ja ylikuormittuneet kaltoin kohdellut naiset, köyhyyden ja kouluttamattomuuden, mutta ennen kaikkea toharan, josta tänään puhumme. Mistä oikein on kyse, Irja Aro-Heinilä? Tohara on suojelinkielinen sana, joka tarkoittaa ympärileikkausta, ja tästä ympärileikkauksesta käytetään nykyisin yleisesti sanaa sukuelinten silpominen, mikä sitten taas tosi hyvin kuvaa sitä Mitä tapahtuu? Niin. No aihe on aika kaukana suomalaisesta Livonsaaren kyläyhteisöstä, jossa elätte, näin ainakin äkkiseltään voisi ajatella, että suomalaisille tämä ei ole niin tuttu aihe. Niin mistä kaikki oikein alkoi? Muistan, että Nairobissa olit kansallismuseossa, mutta mitä tapahtui? Se oli ihan mun nuoruuteni. Olin silloin 30 ja me päätimme tutustua Afrikkaan. Mieheni kävi ensin ja minä sitten. Ihan tämmöinen Suomen lähetysseuran järjestämä ryhmämatka. Ja siellä pääsimme tähän museoon. Ja siellä mä näin hyllyssä ikkunan takana sellaisen puupäisen veitsen, jossa oli tämmöinen käyrä teräosa. Ja meidän oppaamme Arvi Hurskainen sanoi, että tällä leikataan tyttöjä. Mitä ajattelit? No se nuoresta ihmisestä tuntui tosi kauhistuttavalta asialta. Ja mä oon huomannut, että mä olen kantanut sitä mielessäni siitä asti. Oli vuosi 1977. Joo. No myöhemmin sä sitten päädyit lähetystyöntekijänä ensin Keniaan ja sitten Tansaniaan, josta nyt tässä kirjassasi kerrot. Mutta miten sä sait tietää tästä asiasta sitten lisää, kun siellä olit? No itse asiassa mä en oikein saanutkaan tietää muuta kuin ihan yleisellä tasolla sitä samaa, mitä kaikki suomalaiset saavat tietää. Eli että tämmöistä tapahtuu. Ja vaikka Keniassa asuimme 7 vuotta. Ja mä tapasin paljon siellä naisia, haastattelin heitä, tein heistä lehtijuttuja ja kaikkea. Niin siltikään se ei koskaan tullut esille. Se oli niin vaiettu aihe. Ja vasta nyt sitten täällä viime vuonna, toissa vuonna, kun aloin seurata Solidaarisuus-nimisen ryhmän sivuja netissä, niin mä tajusin, että hyvänen aika. Siellä Kisi-alueella, missä siis Kisi-niminen heimo asuu, niin siellä näitä tyttöjä leikataan jotain 80%. Eli ongelma on todella laaja edelleen. Voisi ajatella, että tämä olisi niin kuin menneiden vuosisatojen perinne, joka alkaisi nyt kaupungistumisen ja koulutuksen myötä vähentyä, mutta edelleen se on siis näin suuri ongelma. Kun sitten siellä Tansaniassa kuitenkin loppuvaiheessa tutustuit työsi jatkajaan, niin etkö silloin oppinut lisää aiheesta? No silloin me teimme työtä naisten parissa edelleen ja siellä ympäri sitä Morogoro-nimisen kaupungin Morogoron hiippakuntaa, luterilaisen kirkon hiippakuntaa, kiersimme naisten ryhmissä ja siellä on tapana sitten puhua näistä kaikista talousasioista, mikä on aina nousee ensimmäisenä, että mistä saadaan rahaa koulumaksuihin ja kaikkea tätä. Naiset kovasti miettivät sitä. Niin siellä sitten myös puhutaan terveydenhoidosta ja siinä tulee esille sitten tämä sukuelinten silpominen eli tohara. Ja
naiset on aika hienoja. Ne näyttelee siellä. Siellä on upeita näyttelijäryhmiä ja myös runoutta tehdään. Ja se on vähän niin kuin tämmöistä räppiä, kun ne esittää siellä oikein sitä, polkee jalkaa ja esittää näitä asioita toinen toisillensa. Nämä, jotka vastustavat esimerkiksi tätä silpomista, niin he näyttelevät kovasti mielellään sitten, että mitä siitä seuraa esimerkiksi, jos silvotaan. Ja mitä ei seuraa, jos jätetään silpomatta. Mitä siitä seuraa? No siitä seuraa vaikka mitä. Ensiksikin siinä leikkauksessa itsessään, niin kuin kirjassakin kerron, niin saatetaan vielä nykyäänkin joidenkin heimojen parissa. Nyt pitää muistaa koko ajan se, että tätä ei tapahdu kaikkialla, vaan tämä on joidenkin heimojen parissa pysynyt riitti, initaatiomeno. Niin siinä leikkauksessa käytetään epähygienisiä välineitä, partakoneen terää tai jotakin pullon sirpaletta, niin eihän semmoisesta tyttö voi parantua. Siis se parantumisprosessi voi olla pitkä. Ja kirjassa kerron siitä lantakäärestä, mikä saatetaan panna siihen päälle, kun ajatellaan, että sitten se paranee paremmin se haava tai ne haavat. No tämmöisessä niin kuin nautintokeskeisessä länsimaisessa ajattelussa ensimmäinen kauhistuttava asia on se, että se tyttö tai nainen menettää oman kykynsä seksuaaliseen nautintoon, mutta sehän tarkoittaa myös paljon muuta. Niin, tästä täytyy nyt puhua ensin siitä, että on monenlaisia tapoja leikata. Että yleensä leikataan 5-vuotiaista 12 vuoteen siltä väliltä olevia tyttöjä. Ja Niin, sä oot kertonut siitä, miten vaikeita heille on kuukautisvuodot, miten mahdotonta on niin kuin synnyttää, niin millaisia ovat yhdyntäkivut, miten koko heidän loppuelämänsä on ikään kuin sen leikkauksen määrittämä. Se johtuu just siitä, että miten paljon leikataan. Niin. Että leikataanko vain niin kuin pieni nippu, hippunen sukuelimistä, niin kuin joskus voidaan tehdä, mutta on myös niin, että leikataan, ihan se kaikkein kauhein on se, että leikataan ulkoiset ja sisäiset häpyhuulet ja klitoris ja ommellaan se kaikki yhteen, kaikki se mikä jää siitä jäljelle. Ja jää jäljelle semmoinen pieni kynänmentävä aukko ja tästä pitäisi sitten niin kuin kuukautisverenkin poistua. Joo. Ja järkyttävintähän tässä on niin kuin ajatella sitä, että kun tämä tapa jatkuu edelleen, niin myös täällä meidän keskuudessa Suomessa elää naisia, jotka kamppailee tämän saman asian kanssa. Mutta kun tähän vaikeaseen aiheeseen päädyit, niin tietenkin ihan ensimmäinen kysymys on se, että miksi tätä tapaa jatketaan? Mitä tällä voitetaan? Miksi tyttöjä leikataan? Se on sukujen välistä kaupankäyntiä. Eli liittyy heidän naimakelpoisuuteensa? Kyllä. Tällä varmistetaan tytön pääsy avioliittoon ja varmistetaan, että saadaan perheelle sopiva määrä lehmiä. Koska hämmästyttävintähän tässä on näin niin kuin kristityssä maassa eläneenä, jossa sukupuolten välinen tasa-arvo ainakin näennäisesti aika hyvällä mallilla, niin se, että myös kristillisessä kirkossa tunnetaan Tansaniassa tämä käytäntö, että myös kristityt leikkaavat tyttöjään. Vaikka kyllä se leikkaamattomuus lisääntyy kristittyjen parissa, mutta joskus suvun paine vaan on niin kova, että on pakko tehdä se. Joo. Jostain muistan lukeneeni, että nimenomaan naiset kannattelee tätä tapaa, mikä on ollut musta hämmästyttävä ajatella, että ne naiset ovat siis niin huolissaan tyttäriensä tulevaisuudesta,
Miten se mä en ole ihan mielestä samaa näkyy? mieltä tässä. Tämä on yleinen mielipide, että se on naisten. Mutta kyllä mä ajattelen, että miehet on siellä takana, että naisten on pakko tehdä se, mitä miehet haluaa. Niin. Mutta se on käsittämätöntä mun mielestä. Miten ihmeessä miehet haluaa sellaista naista, jolla on niin kuin pieni aukko, joka kirkuu ja huutaa yhdynnässä. Niin. Miten se voi olla niin kuin niiden mielenmukaista? Eikö sinä nyt näe, että tässä on nyt jotain ihan pielessä? Joo. Samoin luulisi, että mies nauttisi, kun nainen nauttii, ja sitä hän ei siis koskaan tule leikatun naisen kanssa kokemaan. Joo. Joo. Ja sitten on erittäin vaikeita nämä synnytykset. Ja se tulee Suomessa esille. Mä otin, kun mä oon tehnyt 3 kirjaa näistä henkilöistä, niin, tai siis käsikirjoituksenaan vielä 1, niin olen ottanut yhteyden Turun yliopistollisen keskussairaalan gynekologeihin ja he kertovat, että he ovat tehneet televisio-ohjelmia tästä aiheesta ja näin paljon yrittävät tuoda sitä esille, mutta miten vaikeaa se on. Ja kuitenkin he näkevät sitä työssä. Niin. Sehän myös sun romaanin loppu on yllättävän, vaikka siinä on semmoinen toiveikas vire niin kuin sen toisen päähenkilön parisuhteen kannalta, niin se lopulta päättyy jonkinlaiseen masennukseen siitä, että puhuipa tästä asiasta kuinka paljon tahansa. Tuntuu, että tieto ei mene perille, mutta varmaan kuitenkin koulutus jossain määrin vaikuttaa tähän, että miten siihen suhtaudutaan. Niin täällä Suomessa vai? Niin, myös Afrikassa. Niin. Etkö ajattele? Tätä on muuten myös Aasiassa, että tämä ei ole afrikkalainen tapa pelkästään. Niin ainakin, mä voin puhua vaan Tansaniasta ja pienestä osasta Tansania, niin kyllä koulutus auttaa siellä. Mutta mä en tiedä, auttaako se Suomessa. Niin, että se kuuluu. Mun mielestä vaan me syrjäytämme sen asian. Me emme uskalla kohdata tämmöistä näin vakavaa naisiin kohdistuvaa ongelmaa. Ja ehkä on myös se, että on niin hirveän voimakas myös se, että meidät on syyllistetty siitä, että me puututaan jonkun kulttuurin erityispiirteisiin, että niiden pitää antaa olla. Niihin ei saa vaikuttaa. Lähetystyöstä esimerkiksi on paljon kritisoitu sitä, että sinne mennään vaikuttamaan paikalliseen kulttuuriin. Mutta... Ja mä oon sanonut, että niin mennä. Siis mähän oon halunnut vaikuttaa tähän asiaan. Niin, joo. Koska se on mun mielestä niin väärin naisen koko kehoa ja itsemääräämisoikeutta kohtaan. Siis koko elämä pilataan tuommoisella jollain kulttuurisella perinteellä. Joo. No se, että sitten päätit kirjoittaa kirjan tästä aiheesta. Miten siihen päädyit? Mä halusin oppia pitkää kirjoittamista, opiskella. Sitten mä näin Facebookissa mainoksen tällaisesta kynänjälkiryhmästä, jota vetää Kaisa Raittila. Ja otin Kaisa Raittilaan yhteyden ja kerroin, että mulla on näin ja näin ja näin monta aihetta. Ja Kaisa vastasi, että pitää valita joku. Mä sitten valitsin tämän, missä kerron afrikkalaisesta maailmasta. Ja tein siitä dekkarin. Mielessäni tein siitä dekkarin ja kirjoitinkin aika paljon. Sitten alettiin siinä ryhmässä mietiskellä tätä mun tekstiä. Ja kaikki osallistujat, silloin oli useampikin osallistuja, niin kaikki sanoivat, että eihän näin isosta asiasta voi mitään dekkaria tehdä. Että se ei vaan sovi. Ja niin mä sitten aloin kirjoittaa tätä niin kuin enemmän tämmöistä ajatusta naisiin kohdistuvasta väkivallasta. Mikä varsinainen tämmöinen taisteluhuutohan tämä kirja ei kuitenkaan ole, vaan kuitenkin helposti luettavissa oleva
kertomus suomalaisesta Mama Maijasta, joka tulee oman elämänsä kriisivaiheessa sinne Tansaniaan ja ihan oikeastaan itsekään vielä ymmärtämättä, mihin aiheeseen on tarttunut, niin haluaa ruveta tutkimaan tätä initiaatioriittiä, josta on jotakin kuullut ja tutustuu nuoreen masainaiseen Roseen. Ja tämä tarina sitten kertoo heidän yhteydestään. Älä paljasta liikaa tarinasta, mutta jos ajattelet, että mitä ajattelet tästä Rosen persoonasta, että oletko siellä Tansaniassa kohdannut hänenlaisiaan? Olen kohdannut ja olen ajatellut yhtä nuorta naista, tyttöä silloin vielä, joka seisoi aivan onnettomana siellä portin pielessä, itki. Ja hän kertoi, että häntä ei päästetä opiskelemaan. Kun siellä tarvitaan, jos menee opiskelemaan, hän aikoi siis opiskella papiksi, niin hän tarvitsi hiippakunnan luvan. Hän ei saanut hiippakunnasta lupaa. Hänen olisi täytynyt tehdä joitakin semmoisia asioita, joita en viitsi tässä sanoa. Häneltä kiellettiin se opiskelemaan pääsy. Ja ei annettu siis rahaa. Hän itki siellä. Ja kun hän sitten sai vähän avustusta, niin muistaakseni mä keräsin siihen sitten jonkun summan. Niin tämä aiheutti sen, että hän pääsi opiskelemaan. Hän jatkoi. Tällä hetkellä hän on tohtori ja hänellä on hienot näköalat edessä. Joo. Tässä on tämä koulutuksen merkitys niin hirveän tärkeä. Joo. Ihan todella tärkeän kohdan, kun sun kirjasi julkistettiin, niin sun poikasi, kun sinä itse et keksinyt, että mikä nyt olisi nopeasti tästä kirjasta ääneen luettavissa, niin poikasi otti kirjan käteensä ja selaili vähän ja löysi sen kohdan, jossa puhutaan siitä pienestä tytöstä, joka valitsee sen, että saa kynän ja vihon, joka on hänelle arvokkaampaa kuin mikään muu. Että se on niin tärkeää oppia lukemaan ja kirjoittamaan. Sitä ei ehkä tule ihan ajatelleeksi täällä, että yhä edelleen siellä ihan pelkkä kirjoitus- ja lukemisen taito on niin kuin, että monista köyhistä kylistä puuttuu kokonaan. Joo. Koulussa ei välttämättä opeteta tai opita sitä. Joo. Mä tein työtäni etupäässä sellaisten naisten parissa, jotka eivät osanneet lukea, kirjoittaa, laskea. Ja kun he sitten suunnittelivat niitä projekteja, kerran ajateltiin, että tehdään eläinlääkintäapteekki. Ja keräsin siihen sitten taas rahat mun sukulaisilta ja noin. Ja saatiin tarvittava määrä rahaa ja lähdettiin sitten suunnittelemaan sitä organisaatiota, että miten se lähtisi toimimaan. Ensimmäinen henkilö löydettiin tosi nopeasti. Hän oli opettajan rouva ja hänestä tuli puheenjohtaja. Ja sitten tietysti kun apteekista oli kyse, meillä oli siihen muuten jo lupakin ja kaikkea. Oli siis kyse rahaston hoitajasta. Ja sitten kun mä kysyin, kuka voisi olla rahastohoitaja, niin naiset katselivat vaivautuneina maahan ja joku jo kaivoi rinnan esiin ja alkoi imettää siinä lasta ja toinenkin teki samaa tuolla noin. Syntyi vaivautunut hiljaisuus. Ja siinä kohdassa mä tajusin, kukaan muu näistä naisista ei osaa lukea, laskea, kirjoittaa kuin se opettajan rouva. Eli kun he siellä aloittavat yrityksiään, niin he saattavat olla näiden hankkeiden edessä. Ensimmäiseksi he tarvitsisivat sen, että joku
opettaisi heille nämä perustaidot. Joo. Joo. Kyllä semmoinenkin tilanne oli Masaimaassa just, että mä opetin naisia kirjoittamaan. Mä olin itse oppinut just silloin tosi hyvän lukemaan oppimistyylin, että äänten avulla vaan, ääntämisen avulla opetetaan. Ja sitten mä sanoin, että tässä on tämmöinen kirjain, että jos lausutte sen vaan näin niin kuin ihmetelle, niin se kirjoitetaan näin. Ja sitten mä kirjoitin tikulla sen maahan, hiekkaan. Ja sitten jos sen eteen laitetaan tällainen kirjain, niin se sanotaan niin kuin lehmä sanoo. Ja jos laitetaan ja a peräkkäin, mitä siitä tulisi, ja sitten kuunnellaan ja kuunnellaan. Ma. Joo, ja sitten jos laitetaan toinen m ja a siihen, niin mikä sana siitä tulisi? Joku keksi, joku semmoinen, joka ei osannut lukea. Mä olin kieltänyt, että se opettajan rouva ei saa sanoa. Niin hän sanoi sieltä, että mama. Ja sitten kaikkien silmät, nyt me osaamme lukea mama. Ja sama tapahtui myös baba-sanan kanssa. Sitten mä annoin heille kynät, lyijykynät ja valkoiset ruutuvihot. Ne tuli heti sormenjäljistä likaisiksi, vaikka naiset yrittivät pidellä niitä tosi varovaisesti. Ja sitten kynä, jollaista he eivät olleet ikinä pitäneet kädessään, niin he saivat oman kynän ja oman vihon. Ja tässä sylissä sitten he alkoivat kirjoittaa sitä mama-sanaa. Tällaiset asiat ei unohdu mielestä koskaan. Siinä tulee just tuo koulutuksen tärkeys. Siellä oli piispan huoneessa semmoinen taulu, missä on mahtavat sanat. Mutta mä en nyt muista niitä ihan tarkalleen. Että älä anna tytöistäsi lehmiä, vaan anna hänelle koulutus. Niin, nyt mä korjaan. Älä maksa tytöistäsi lehmiä, vaan anna hänelle koulutus. Joo. Jolla tavallaan luodaan tähän jonkinlainen niin kuin jännite sen perinteisen tavan, että tytöt ovat kauppatavaraa ja suvut heistä käyvät kauppaa näissä avioliitoissa. Joo. Vaikkei nyt tietystikään sillä määrällä lehmiä, jos yleensä 6-7 lehmää koulutetusta tytöstä, niin eihän sillä mitään vielä kouluteta. Mutta se oli vaan niin kuin mun mielestä aika hyvä lause, tämmöinen mainoslause. Joo. Sä oot katsellut Tansaniassa ennen kaikkea tämmöistä niin kuin köyhää Tansaniaa. Et me tiedetään, että Tansaniassa on myös rikkaansa, mutta kun sä oot ollut siellä köyhissä kylissä ja nimenomaan näitä naisia ja tyttöjä katsellut, niin mikä siellä on se naisen ja tytön asema ylipäänsä? Et jos sä mietit siellä, ainakin sun romaanissa on hyvin karu kuva siitä, että miten miehet ovat juoppoja ja käyttävät kyllä häikäilemättä valtaa hyvin niin kuin ikävällä tavalla, mutta eivät kanna vastuuta. Että kaikki vastuu perhe-elämästä tuntuu olevan naisten harteilla. Naiset ovat jotenkin voimakkaampia siellä. Heissä on sitä semmoista sitkeyttä ja voimaa. Ja miehet myöntävät sen siellä myös. Jotenkin ehkä tällaisen ajattelun taakse kätkeytyvät. Mutta mä haluan sanoa, että siellä on myös tosi paljon hyviä miehiä, rakastavia isiä ja paljon hyvää. Mä nyt olen vaan kirjoittanut näistä, jotka epäonnistuvat elämässään. Joo. Siinähän niin kuin selkeästi näkyy mun mielestä myös se semmoinen, sanotaan nyt sä kirjoitat myös AIDSista, joka siellä tietenkin on niin kuin merkittävä kansansairaus, niin miten isät käyttävät nuoria tyttöjään toiveissaan parantua taudista, ja, jotka on tietenkin hyvin karuja
kertomuksia, mutta onko nämäkin semmoisia, jotka sä olet itse vierestä seurannut, että näin tapahtuu? Se on ihan tavallista, joo, kyllä. Joo, jossa tuntuu juuri, että se naisten voima ei tavallaan pysty katkaisemaan tämmöisen kulttuurin kehitystä, että naiset vierestä katselee ehkä kauhuissaan, mutta joutuvat siis kuitenkin ikään kuin hylkäämään ne nuoret tytöt siihen kohtaloonsa, eivät voi puuttua siihen. Niin, siellä on tämä patriarkaalisuus niin voimissaan, että miehen sana on laki. Ja jos on sitä juoppoutta, niin se tekee sitten tommosia onnettomia perheoloja. Joo. Ja jos ajattelet sitä sun tarinan nuoria tyttöjä, joita sä kuvaat hyvin traagisia kohtaloita, niin heidän kohdallaanhan sitten, kun tarina etenee, niin nähdään, että on niin kuin jonkinlaisia toivon merkkejä, mutta että miten sä itse oot ylläpitänyt omaa toivoasi tässä kysymyksessä, kun tuntuu, että tässä on niin paljon semmoista, joka masentaa uudelleen ja uudelleen, että tähän asiaan ei voida puuttua tai se muuttuu niin hitaasti, että tuntuu, että jaksaako yksi ihminen niin kuin oman elämänsä aikana seurata sitä sen hidasta etenemistä? No mä en varmaan ole paljon ehtinyt ajatella sitä, että tehtiin paljon työtä. Aina vaan mielessä oli, että nyt mennään sinne ja tehdään tätä ja näin koko ajan vaan oli sitä toivoa, että kun tätä työtä tehdään, niin sitten asiat ovat paremmin. Ja nähtiinhän me niitä hyvin onnistuneita naisia. Esimerkiksi tämä Ruth Mari, joka oli mun työni jatkaja siellä. Hän itse kertoi itsestään, että hän on semmoinen pyhä koulutyttö. Että hänellä on ollut hyvä koti, rakastava isä ja äiti ja hänellä on elämässä kaikki ollut hyvin. Ikinä ei ollut mitään ongelmaa. Ruoka on ollut tarpeeksi ja hän sai hyvän puolison, joka sitten traagisesti kuoli kyllä myöhemmin, mutta lapset olivat jo silloin isoja. Niin, että tarinoita on monenlaisia ja sä oot halunnut nostaa nyt vielä ne erityisesti esiin ne vaikeimmat kohdat, joita siellä näit. Niin en mä oikeasti osaa kirjoittaa jostain pyhäkoulutytöstä, jolla kaikki on hyvin. Niin. Se on mun mielestä tosi vaikea. Niin, eikä me ehkä tarvitakaan välttämättä sitä tarinaa. Me tarvitaan se tarina, jossa asiat on kesken ja muutos on kesken, jotta me herättäisiin siihen myös. Niin kuin, onhan tämä myös meidän yhteiskunnan ongelma, paitsi niiden naisten takia, jotka meidän keskuudessa kulkee tänä päivänä silvottuina ja kaikkien näiden ongelmiensa kanssa, joita tässä kuvaat, mutta myös ihan meidän oman niin kuin naisten ja tyttöjen asian keskellä, että me voitaisiin jollakin tavalla suhteellistaa myös käsitystämme siitä, että minkälaisia ongelmia naisena ja tyttönä joutuu myös Suomessa kohtaamaan. Niin, kyllä tämä perheissä tapahtuva, kaikki mitä tapahtuu, niin ei se meiltä täältä Suomesta ole poissa. Niin. Kyllä se on juuri se, että sä kuvaat sitä perheiden ja isien valtaa ja miksei äitienkin valtaa, niin kyllähän me ollaan samojen lainalaisuuksien alla myös täällä. Onneksi kirjoittaminen ei ole sun ainoa aseesi tässä asiassa, että vaikka tässä kirjassa, kun emme mitään muuta voi, kerrot ja haluat tässä näyttää, mitä siellä tapahtuu ja toivot, että se myös mahdollisimman moni suomalainen lukisi ja tulisi tietämään siitä. Ja kun siitä nyt on tehty myös Bukadenin äänittämä äänikirja niin, että sen voi myös kuunnella, niin olet myös miehesi Veikon kanssa ollut perustamassa ja käytännössä myös ihan rakentamassa turvakotia tytöille Morogoroon. Kerro vähän siitä ja mitä sen kautta olet oppinut. Mä olin Suomessa jo töissä 2000-luvun
alkupuolella, kun työpöydälleni Suomen Lähetysseuraan tuli paksu kirjekuori täynnä postimerkkejä ja siis kuoren päälle liimattuja postimerkkejä. Ja sitten siellä sisällä oli hieno hankesuunnitelma. Tässä on nyt tärkeää tietää, tai muistaa se, että me näitä hankesuunnitelmia olemme usein tehneet täältä Suomesta käsin. Mutta tämä hankesuunnitelma siis tuli Tansaniasta. Ja oli sillä mun mielestä akateemisesti oikea oppinen, että tarve lähti sieltä. Ja pyydettiin vain tukea, siis rahaa. Mä mietin sitä, että no en nyt missään tapauksessa jaksa tällaista, että tässä tarvitaan tosi paljon rahaa. Ja sitten tiesin, että Suomen Lähetysseura ei enää rakenna mitään, vaan että työ keskittyy toimintaan. Ja hanke jäi sitten siinä pitkäksi aikaa, mutta sitten tarjosin sitä kuitenkin myös Lähetysseuralle ja sieltä tuli kielteinen vastaus, niin kuin jo tiesin sen. Sitten mä kutsuin Suomeen tämän pyhäkoulutyttö Ruth Marin ja kiersimme Suomea ja kerroimme, että tämmöinen hanke olisi nyt naisille tulossa ja että löytyisikö tukijoita. Ei löytynyt. Kutsuin piispan, kutsuin apulaispiispan, kierrätin heitä, kutsuin uudestaan Ruth Marin ja taas kiersimme Suomea. Aina oli vastauksena, että ei. Hieno hanke, mutta ei. Ei meillä ole voimia, ei ole rahaa. Sitten päädyimme Lempäälään ja siellä kalakeittopöydässä pastori Matti Vehviläinen sanoi, että me teemme sen. 3 sanaa, me teemme sen. Siitä alkoi aikamoinen työ sitten siellä Lempäälässä ja muuallakin, että on siinä paljon muualtakin näitä tukijoita. Ja kun saatiin ensimmäiset 30 000 kasaan, niin me lähdimme sitten rakentamaan niitä taloja sinne. Ajatelkaa 30 000, eihän se nyt ole mitään talon rakentamisessa. Mutta kyllä me sillä vaan rakensimme sinne ensin semmoisen kokoontumistilan, koska se oli näiden naisten mielestä tärkeää, että ensin on kokoontumistila ja sitten tietysti vartijan asunnon ja kaikkea tällaista. Ja suunnitteilla oli sitten kaiken näköistä koulua ja muuta siihen, mutta ennen kaikkea naisille oma talo. Silloin puhuttiin naisten talosta. Ja kun hanke sitten eteni, niin saimme lisää rakennuksia. Kävimme niitä sitten uudestaan rakentamassa. Mukamas emmehän me mitään itse rakentaneet, mutta valvoimme sitä rahaliikennettä ja muutakin sitten vähän. Ja siitä kehkeytyi oikein tosi hieno paikka. Ja aikojen myötä tuli esille, että eihän tämä olekaan naisten talo, vaan tämä on turvakoti. Ja sitten tuli vielä myöhemmin esille, että tämä on turvakoti tytöille. Nimittäin sinne alkoi tulla tyttöjä, ei naisia. Miltä tytöt tarvitsivat turvaa? No miehiltä. Keiltä tahansa miehiltä? No näiltä, jotka raiskasivat heitä ja isiltä. Sinne tuli yksi tyttö, joka oli jo pitkällä raskaana ja sitten hän synnytti siellä kauniin tytön isän. Hän synnytti isällensä tytön. Joo. Ja tämä turvakoti siellä toimii edelleen? On edelleen ja se on nimeltään Kimbilio. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa turvapaikkaa. Joo. Ruth Mari tuskin enää tekee siellä työtä. Hän on eläkkeellä jo. Että muut jatkavat työtä. Anteeksi. Niin, että muut jatkavat työtä. Juu, muut jatkavat, niin kuin mullakin nyt ei enää ole paljon vastuita. Että siellä on nyt tämä lempääläläinen lääkäri Mikko Vesamäki, joka on nykyään koordinaattorina. Mutta on tämä sillä, että me olimme kumpikin jääneet eläkkeelle, niin meillä oli sitten aikaa tehdä tämmöistä turvakotia. Niin. Että ensin siinä kului paljon siihen semmoiseen ajatteluun ja tämän
projektin käynnistämiseen kului vuosia, mutta itse talot rakennettiin tosi nopeasti ja toimintasuunnitelmat tehtiin sitten siinä samalla, kun kävimme siellä. Joo. Kun tansanialaisen ajatteluun ei kyllä ollenkaan sovi, että tehdään joku suunnitelma turvakodista ennen kuin sitä rakennusta siellä. Rakennuksen pitää olla ensin ja sitten voidaan suunnitella. Me teimme senkin niin päin kuin siellä ajatellaan. Niin. Tämä kaikki toiminta vaatii myös sitä yhteisöllisyyttä, josta myös tosi paljon tässä romaanissasi, kun emme mitään muuta voi, kerrot. Mutta sen yhteisöllisyyden vastapainona on sitä puhumattomuutta ja häpeää, sitä, että on paljon tabuja, joista ei puhuta. Mitä sä ajattelet, että millä voimalla ne naiset siellä jaksavat? Kyllä siellä paljon ajatellaan sitä, että wanawake wanaweza. Naiset osaavat ja voivat. Siis itsetunto on kohdillaan. Joo. Sillä mennään. Hieno ajatus. Siellä on myös hieno se ajatus, joka tässä sun romanissakin toistuu, tämä, että ihminen on ihmisiä. Miten se menee hienosti suahiliksi? Se menee mtu ni watu. Sä kuvat sen hienosti siinä kirjassa, miten se, että kukaan ei yksin ole oikeastaan mitään. Että vasta kun tehdään jotain yhdessä, niin se tapahtuu. Että ihminen on ikään kuin olemassa vain, kun hän on toisten kanssa. Niin sehän on sen yhteisöllisyyden ehkä kaunein kuva. Sanoit sen hyvin. Joo. Sille, joka ei ole tätä sun tarinaasi lukenut tai vielä kuunnellut, niin voin sanoa, että Irjan tekstissä hedelmät halkeilevat niin tirskahtaen, että lukijan suupielestä se mehu alkaa valua ja pöly nousee tiestä ja kulottunut ruohikko tuoksuu ja naisten nappirivit pingottavat ja jotenkin on niin kuin semmoinen koko se semmoinen, että samalla siellä vastapainona on jotenkin se varkaana kiinni otetun ihmisen liha, joka käryää, kun hänet on rangaistukseksi poltettu elävältä. Siis se hirvittävien vastakohtien ja karujen niin kuin tapahtumien vuorottelu ja ihan tavattoman aistivoimainen kieli, jolla sä kuvailet sitä tansanialaista köyhän kylän ja kaupunginlaidan elämää. Et tuntuu, että omatkin aistit on lukiessa jotenkin ääriasennossa. Ja nyt tämä sun ensimmäinen kirjasi on myyty loppuun, mutta kirjastoista sitä sentään voi kysellä. Mutta nyt siis se on kuunneltavissa myös äänikirjana, Book Gardenin toteuttamana äänikirjana, joka on kuunneltavissa kaikista äänikirjoja tarjoavista sovelluksista. Ja jos joku lukija haluaa saada jotakin lisätietoa, niin mistä hän tästä naisten silpomisesta voisi sitä etsiä? Netissä on sivuja vaikka kuinka paljon, että sinne vaan syöttää sanan vaikka ympärileikkaus tai sitten sukuelinten silpominen, niin sieltä löytyy eri tahojen. Kyllä siitä puhutaan Suomessa ja televisiossakin on tullut vähän väliä, mutta kyllä se on niin, että me suljemme silmämme siinä kohdassa, kun tämmöinen tulee. Mutta tässä kirjassa voi sulkea sitten aina välillä, mutta joku lukee yhdeltä istumalta, ei pysty laittamaan pois kädestä. Ja saanko mä sanoa tuosta kirjan nimestä vielä, että kun sä mainitsit äsken sen nuoren miehen, joka poltettiin siinä kirjassa, sen tähden, että hän oli varastanut kanan, niin mä kyselin kerran yhdeltä naisjohtajalta sitä, että miten he tekevät niin kauheita tekoja. Ja hän suuttui mulle. Hän sanoi, että kuule,
meillä ei ole mitään suojaa meidän ympärillä. Että meidän täytyy pitää huoli omista tavaroistamme. Meillä on vain joku vaja, johon voidaan sulkea kanat ja semmoiset muut. Niin, ja jos me emme pysty luottamaan tässä meidän yhteisössä toisiin ihmisiin, niin tämä yhteisö ei toimi. Niin. Tämähän on ollut totta meillä Suomessakin vielä hetki sitten, että siinä mielessä se kulttuurina ei ole edes kovin erilainen. Ja sitten taas tämä, että miksi se nuori mies varasti sen kanan, niin se kertoo köyhyydestä. Köyhyys on hirveän usein syy sille, mitä tapahtuu. Ja se meidän pitäisi esimerkiksi ymmärtää. Korruptiolle. Kyllä, tätä miettikäämme kehitysmäärärahojemme jaossa esimerkiksi, että kuka tässä maailmassa tarvitsee tällä hetkellä tukea. Mutta nyt luulen, että on aika kiittää sinua, Irja, tästä kirjasta. Täytyy sanoa kyllä, että se on kirjapuutarhan ihana hedelmä.